Hei suomen kielen opiskelijat! Opiskellaan konditionaalia eli isi-muotoja. Tekisin, en tekisi, olisin tehnyt, en olisi tehnyt. Katsotaan, milloin voit käyttää konditionaalia ja miten muodostat positiivisen ja negatiivisen konditionaalin. Voit käyttää konditionaalia, kun kysyt, pyydät tai ehdotat jotakin asiaa kohteliaasti. Esimerkiksi menisimmekö illalla elokuviin? Tämä on kohtelias ehdotus. Puhekielessä se voi kuulostaa tältä. Mentäisikö illalla elokuviin? Kertoisitko, mitä tapahtui? Tämä on kohtelias kysymys. Sulkisitko ikkunan? Tämä on kohtelias pyyntö. Voit myös sanoa, voisitko sulkea ikkunan? Huomaat, että konditionaalissa on aina isi-muoto. Menisimmekö? Kertoisitko? Sulkisitko? Voisitko? Konditionaali ilmaisee myös ehtoa. Esimerkiksi, tekisitkö sen, jos pyytäisin? Tässä konditionaali, eli isi-muoto, viittaa nykyhetkeen tai tulevaan. Olisitko tehnyt sen, jos olisin pyytänyt? Tämä puolestaan viittaa menneeseen. Ehtolauseissa on usein mukana jos. Ja olet ehkä kuullut joskus verbin jossitella. Se tarkoittaa sitä, että mietitään, mitä olisi voinut tapahtua, jos asiat oltaisiin tehty toisin. Esimerkiksi olisimme lähteneet Tallinnaan, jos meillä olisi ollut aikaa. Eli siellä on mukana jos. Konditionaalia käytetään myös, kun esitetään toivomus. Olisipa huomenna aurinkoista. Kumpa hän saisi sen työpaikan? Tämäkin viittaa nykyhetkeen tai tulevaan. Kumpa hän olisi saanut sen työpaikan? Tämä viittaa menneeseen. Konditionaalia voidaan käyttää myös, kun annetaan syy tai selitys. Hän meni kurssille, jotta oppisi suomea. He säästävät rahaa, jotta voisivat matkustaa Japaniin. Samoin, jos kuvitellaan tai suunnitellaan jotakin asiaa, voidaan sanoa esimerkiksi näin. Hänestä tulisi hyvä opettaja. Hänestä olisi tullut hyvä opettaja. Nämä molemmat ilmaisevat tässä tapauksessa puhujan suunnittelua tai puhujan kuvittelua. Konditionaali voi ilmaista myös ennustusta. Luulen, että se tulisi hyvin kalliiksi. Tässä puhuja arvelee ja ennustaa, miten asiat ovat mahdollisesti tulevaisuudessa. Luulen, että se olisi tullut hyvin kalliiksi. Tämä puolestaan viittaa menneeseen aikaan. Konditionaalilla voidaan myös ilmaista epävarmuutta, eli puhuja ei ole aivan varma asiasta. Lähtisinkö viikonloppuna Tampereelle? Kumman värin valitsisin? Tavallaan tämä on myös kohtelias ehdotus ja kysymys, mutta koska se kohdistuu puhujaan itsensä, se ilmaisee näissä tapauksissa epävarmuutta. Isi-muoto ikään kuin pehmentää viestiä. Voit myös sanoa, lähdenkö viikonloppuna Tampereelle tai minkä värin valitsen. Katsotaan seuraavaksi, miten konditionaali muodostetaan. Ensimmäisenä konditionaalin presens, eli nykyhetki, isi-muoto. Haluaisin, en haluaisi. Konditionaali muodostetaan he-muodosta.
Esimerkiksi verbi haluta. He haluavat. Sen jälkeen poista vat-pääte. Tässä tapauksessa jäljelle jää halua. Sen jälkeen lisätään isi ja persoonapääte. Haluaisin. Minä haluaisin. Sinä haluaisit. Hän haluaisi. Me haluaisimme. Te haluaisitte. He haluaisivat. Jos he-muoto päättyy kirjaimiin a, ä, u, y, o tai ö, nämä kirjaimet pysyvät myös konditionaalimuodossa. Esimerkiksi he muistavat. Otetaan sieltä vat pois, lisätään isi ja persoonapääte. Muistaisin. He tietävät. Otetaan vät pois, lisätään isi ja persoonapääte. Tietäisin. He asuvat. Asuisin. He kysyvät. Kysyisin. He sanovat. Sanoisin. Jos he-muoto päättyy kirjaimeen e tai i, nämä kirjaimet menevät pois. Esimerkiksi verbi tekevät. Otetaan sieltä vät pois. Nyt huomaat, että konditionaalimuoto on tekisin, eli e lähtee pois. Samoin käy he lukevat. E lähtee pois. Lukisin. He etenevät. E lähtee pois. Etenisin. He uivat. Ja nyt täältä i lähtee pois. Uisin. Siellä on i, mutta se on tämä isi, ei verbin uida i. He ehtivät. Ehtisin. Jos he-muodossa on 2 vokaalia, niin toinen vokaali jää pois. Jäljelle jää vain 1 vokaali. Esimerkiksi he saavat. Otetaan taas vat-pääte pois. Ja nyt vain 1 vokaali jää jäljelle. Saisin. He jäävät. Vät lähtee pois. Samoin toinen ää-vokaali lähtee pois. Jäisin. He heräävät. Heräisin. Jos siellä on 2 erilaista vokaalia, eli diftongi, ensimmäinen vokaali lähtee pois. Vähän samalla tavalla kuin imperfektissä. He syövät. Nyt otetaan sieltä vät pois ja ensimmäinen vokaali syö. Y lähtee pois. Söisin. He juovat. Vat lähtee pois. Ja nyt ensimmäinen vokaali u lähtee pois. Joisin. He vievät. Vät lähtee pois. Ja sen jälkeen ensimmäinen vokaali eli i lähtee pois. Veisin. Huomioi vielä melko tavallinen verbi voida. He voivat. Vat lähtee pois. Ja nyt konditionaali on voisin. Huomioi myös verbi käydä. Siellä konditionaali on kävisin. Kävisin. Katsotaan vielä tehdä verbistä kaikki persoonamuodot. Minä tekisin, sinä tekisit, hän tekisi. Me tekisimme, te tekisitte, he tekisivät.
Negatiivisessa eli kielteisessä konditionaalissa persona-pääte lähtee varsinaisesta verbistä pois. Lisäksi tarvitset kieltoverbiin. Minä en tekisi, sinä et tekisi, hän ei tekisi. Me emme tekisi, te ette tekisi, he eivät tekisi. Katsotaan vielä pikaisesti konditionaalin perfekti, eli tällaiset muodot kuin olisin tehnyt, en olisi tehnyt. Olisin mennyt, en olisi mennyt. Positiivisessa muodossa tarvitset olisi-verbin, johon tulee persona-pääte. Lisäksi tarvitset verbistä nyt tai nut muodon ja monikossa neet muodon. Tämä on sama muoto, mitä voit käyttää imperfektin kielteisessä muodossa. Jos et ole varma, miten verbit taipuvat eri verbityypeissä, voit katsoa videon, jonka linkitän sinulle tähän. Voit kerrata asian sieltä. Minä olisin tehnyt, sinä olisit tehnyt, hän olisi tehnyt. Me olisimme tehneet, te olisitte tehneet, he olisivat tehneet. Negatiivisessa muodossa tarvitset lisäksi kieltoverbin ja nyt persona-pääte lähtee pois olisi-muodosta. Eli se on aina sama. Minä en olisi tehnyt, sinä et olisi tehnyt, hän ei olisi tehnyt, me emme olisi tehneet, te ette olisi tehneet, he eivät olisi tehneet. Seuraavassa videossa voit harjoitella konditionaalin käyttöä. Nähdään siellä.